7, kun se pääsi toppan. Sehän oli niinku futsalia liivillä, mutta ei liivillä. Niin. Oliko oikeesti? Oli se. Tuosukkaan. Tämä nyt kääntyy näin päin tämä paino. Käjestä repii koko ajan. Niin jo, ja niin, haastatetaan aika hyvin tämä vaiheessa, joten sitä on vähän jotakin. Joo. Se on koko ajan peli.
Varit yli 12 tai varit yli 1? Niin jo se toinen, mutta koko ajan se oli seuraavana. Mm. Mitä ne tekee, jos tulee tasuri tästä? Niin. No, se on pitää ratkaisuja tehdä. Se ei ole hirveästi aikaa nyt tämän ratkaisuja tehdä, mutta... No, jospa ei tulisi. Onnikin olisi voinut ampua tuosta. Niin olisi jo voinut kokea. Eilen se teki tuosta. Niin teki. Hyvä kuti olikin. Oli. Jolle verkki.
tasainen peli. Nostaa pirttiä. Ei! Vielä jolle! Ei! Tää on sivutuomaro. Ei paha läpi. Chippi yli. Ois chipillä ois voinut mennä. Vähempaa toki nyt näyttää. Joo. On jo 11 ja verkki kerran. Joo. Joonas on. Mikä se on? Se oli hyvä se kuva, minkä mä panin nyt Instaan, kun Vertti on ne keskellä. Tuo. No oli vielä hirveetään, kun katsoin tuolla kohtaneen toppaneita takseen. Niin se hirveetä eroi. Tois maalit paikki. Onni vähän paukkaa. Pitää tehdä. Nyt lujaa veto, ei sijoitu. No, mutta tuo, nyt on paikka. Onko se 32 minuuttia? Joo. Siellä veto. Se rikkoo tuolla maailmalla paskoja, jotka saa vielä palakkaakin, niin ei pysty tuommoisen. Tuo taaskin on urheilu, jollekin miljoonia maksata, ne pannee muuriin. Niin tai yli. Joo. Olipa hieno vapaa. Hyvä onne! Tuli kunnon veto, ei ollut mikään sijoitusyritys. Tuli voimaa takaa. Tupattiin vähän uhkoa. Nyt on tehty. Nyt, irti. Loistava. Ja, oliko? Oli se, oli se aika hyvin linjalla tuo tuo. Mikä se onnin paikka? Se on aika alueen se. Vasen laita mun mielestä oli se startti. Heittämällä, kolmella. Viedään!
Ei saa! Lasuurilla sisään! Se aika hyvin tuli tuo kolmas tuli. Sano, en tiedä huutiko. Olis saanut ihan tyhjiä. Se on vähän aikaista. Mutta näkö 30 sekkaa. Nyt sitten Jippo. Jippo tai Ropsi. Ropsi. Toivottavasti Jippo. Olis uuden vastusta. Jippo oli pari tasuja. Kyllä ne luulis hoitelevan. Ropsi ei oo saanut maalin maali. Ja nyt irti. Nyt. Siellä. Tämä on 45-20. Eikö 20-20? Mikä olisi? Tämä on 20.